Hei, anteeksi. Saanko kysyä, onko sulla hetki aikaa? Onko sulla kiire? Mä voisin kysyä nopeasti. Mitä? Et mä nyt kysyn, kun mä oon vähän huolestunut, kun mun iäkkäämmälle mummolle oli tällainen äijä soittanut. Onko sulle soittanut tän nimellä äijä? Et sinä luet, että se olisi tuntematon numero. Joo, älä missään nimessä esimerkiksi. Älä hei, noihin älä vastaa. Näihin ei saa vastata. Joo, ei. Noita Joo. tulee, ne lähettää. Mistä sä oot saanut sen? Tää on kuva, minkä mun mummo otti sen puhelimelta, kun tää soitti sille. Ja mä mietin, että ajattelin vaan kysyä muilta, että onko sulle esimerkiksi tullut tällaista. Joo, no otas nyt hei, tuoks sä tullut sulla Facebookin kautta? Voi olla, mun mummolla on Facebook kyllä. Että voi Joo, olla mutta sen tunnetko sä tuon henkilöä? kautta. Siis en. Siellä mä kysyinkin, että onko Joo. tuttuja. Mikä? Kun siinähän ylhäällä siinä pitäisi näkyä, että tuntematon numero. Trukkia, mikä? Trikki. En mä edes tiedä, onko toi suomea toi Joo. eka sana Älä, tossa. älä missään nimessä ainakaan, älä missään nimessä vastaa esimerkiksi, älä missään nimessä vastaa tota. Kun sä et tiedä mikä toi esimerkiksi, mulla on kanssa tullut noita tollasia. Tuli sellainen viesti, tuli viesti, että hei, lainaisitko sä mulle Ootas, sitten 50? mulla on toinenkin tullut. Näitä on tullut mun kavereille kanssa. Siellä on toinen, tää on, kuulemma jos tähän vastaa, niin kaikki pankkitiedot lähtee saman tien. Joo, ei missään nimessä ei kannata ei kannata vastata. Älkää vastaa siihenkään ollenkaan mitään. Jos toi tulee sulla, jossain vaiheessa tulee sano mä tiedän, jos sä vastaat. Silloin sen jälkeen esimerkiksi sulla lähtee kaikki rahat tilit pois. Se kumma, että nykyään ne voi tehdä tollasia. No Facebook on justiin tällainen, että ne hakee jonkun ihmisen tiedon, niin kuin kaveripyydön hakee kaveri, eli niin kuin kaveri. Ja sitten vähän ajan päästä kysyy, että kun katsoo esimerkiksi sen profiilin ja katsoo sieltä, niin se on sen jälkeen, niin tili on tyhjä. Joo, Se kysyy pankkitiedot, pankkitunnukset, niin, mutta älä missään nimessä, jos toi tulee sulle toisen kerran toi sama, niin me ihmeessä esimerkiksi poliisilaitoksella ja käyt kysymässä poliisilta, että pidä säkin varas, kun toi on kuulemma toimissaan toi pussun kuva ja lukee Suonopuoreksi. Se on kuulemma vaarallisin noista. Niin. Niin vie säkin heti poliisille, jos tulee Suonopuoreksi soittaa. Joo. Et pysytään turvassa yhdessä. Kyllä, se on, ei mitään, mutta älä vastaa ainakaan siihen. Älä aukaise sitä ollenkaan, mikä se on laittanut. Älä aukaise ollenkaan sitä. Joo, mä pidän mielessä. Hyvä. Kiitos. Joo.